Hyvää päivää. Onpas hieno ilma ja hieno tää niinku asetelma. Kaikki on kohillaan. Mutta se on yllättävän vaikeeta saada kaikki kohille niinku. Kun on pilviä, niin eikö se silloin, onhan siellä toisellakin puolella, auringon puolellakin pilviä. Eli sitten tulee varjo. Eli kovin pitkää klippiä ei pystykään tehdä. Jos haluaisi tehdä tosi pitkä klippi ilman varjoa, niin se onkin aika. Siinä pitäisi. Kyllä se olisi mahdollista, mutta tosi harvinaista, että se menisi just, että ne väistäisi aina se auringon. Tulisi vaan tänne puolelle. Ja sitten. Niinku, ei se tarvi mennä edes auringon edestä sen pilven, että tulee varjon naamaan tähän lähistöön, vaan esimerkiksi täällä voi olla varjo. Se tulee tänne se varjo, tänne taustalle, tuonne kauas, kun se pilvi menee siitä auringon jostain lähistöltä. Eli se on jotenkin ihan, kun se aurinko on niin kaukana, niin se jotenkin ei sitä osaa, ei sitä taju, miten se menee. Se on niin iso mittakaava. Ja sitten, nyt tulee jo, noi on jo liian isoja pilviä. Ei ole enää tarpeeksi hieno. Se ei ole. Että kaikki olisi kohillaan, niin se onkin tosi niin kuin harvina. Kaikki menisi. Väli nyt alko tuulee, ei puheesta kuule. Jos haluat, kaikki on täydellisesti. Stanley Kubrick sanoi minulle, että ei saa tehdä virheitä. Elikkä. Milloin se asetelma on silleen, että ei ole mitään? Että kaikki on just kohillaan. Jos ei saa edes tuulla, niin miten ne, eihän ne pilvet liiku mihinkään? En mä tiedä, onko sellaista edes olemassakaan? Itse asiassa nyt on semmonen asetelma, että pilvet menee niinku. Aurinko on tossa. Pilvet on tuolla, on semmonen pilvirypäs, mikä menee tälleen. Ne menee niinku vähän se auringon ohi, elikkä jos ne menee tälle silleen miten mä luulen, niin jos ne tulee nyt tosta suoraan tonne, niin ne ei mene auringon eteen, elikkä sais aika pitkän klipin kyllä nytte ilman varjoa. Mutta tuolla on varjo. Jo, kohta tulee tohon varjo varmaan. Tohon metsä. Toi metsä menee aina varjoon. Toi metsä menee aina varjoon, jos pilvi menee vähänkin läheltä jostain auringon vierestä. Se on. Ei saa tulla yhtään virhettä. Tämä paskapelto, tämä on kaurapelto. Pahoittelun tuosta tuulen suhinasta, mikä häiritsi puhetta. Tämä paska tässä on kaurapelto. Se on paskapelto, kuvauksen kannalta paskapelto. Sen pitäisi olla vehnäpelto. Ei käy. Menenpä etsimään vehnäpellon. Mutta toivottavasti löydän vielä. Kohta aurinko oli jo niin matalalla, että sitten on jo liian vähän valaistusta. Ja sitten saatana mennään kooraltausta hirttököyttä.